Play Brother-talossa Röpönen herää yksin huoneestaan. Hyvää huomenta, Janski. Janski, missä sä oot? Joo, Janski. Uhuu, Janski. Oot sä täällä? No et oo kyllä täällä. Janski, missä sä oot? Uhuu, Janski, oot vessassakaan. Viimeisen Janski on mennyt. No meitsi ottaa aamusuihkuille ilman sitä. Master, taas sä kuorsaat siellä. Mitä ihmettä? Huomenta, Wilde. Janski? Hei! Janski! Mitä? Mitä sä täällä teet? En mä halunnut nukkua sillä homeluolassa. Sä silti tänne saat tulla. Tää oli mun huone ennen teitä. Mun tykkää on meidän huone, mene pois. Me voitettiin tää kisa. Master voitti, sä et saa olla. Ottakaa mun teidän joukkueessa. Ei oteta, kun sä menet nyt pois. Hei, mikä toi? Janski, tule viipymättä selvittämään tekemisesi päiväkirja huoneeseen. Niin, mene sinne. Oukkaa, niin. Mitäs näet? Ihme tyyppi kyllä. Janski, selitä miksi menit kultahuoneeseen yöksi. Ja hommahan meni silleen, että siellä huoneessa on home-ongelma, ja mä oon vähän altis homeelle, niin mun on pakko päästä nukkua tonne toiseen huoneeseen. Ja anyway, mä olisin tarvinnut voiton siitä viime haasteesta ihan jo sen takia, että mä yritin niin kovasti. Se oli vaan, kun mua lyötiin siinä yhdessä pompussa, niin mä hävisin sen takia. Siksi mun olisi pitänyt päästä tonne kultahuoneeseen, eikä masterin. Asukkaat ovat saapuneet tehtävähuoneeseen päivätehtävää varten. Asukkaat, tämän päivän haasteena on kehittää heimobiisi joukkuettanne varten. Saatte harjoitella ennen esityksiä. Siis heimobiisi? Mitä ihmettä? Mä en ainakaan osaa laulaa. No en mäkään. Mä soitan. Ei, kun minä soitan, sä laulat. Sulla on niin kultainen ääni, että voit laulaa. Joo, kyllä. Ja jos nää laittaa toisen ja laulamaan, niin ehkä me voitetaan se vetämään duetto. Ei se voisi olla hyvä idea. Ei ne Janski pärjää meille. Ei. Sulla on... Mä soitan niin hyvin noita fantastinen ääni. Huhhuh. Joo. Mitäköhän tästä tulee? Ei varmaan mitään hyvää, mutta... Luultavasti ei. Saa nähdä. Janski ja Röpönen harjoittelevat päivätehtävää varten. No niin, mitäs tehdään? En mä tiedä. Pitäisikö me tehdä sadetanssi? Semmonen, tiiätsä... Semmonen niinku... Sä voit kato laulaa. Ei tarvi olla oikeet sanoa, että sä vaan mumiset niinku sieltä se hum da da da. Vähän niinku taistelujaska, tiiätsä. Hommo. Just semmoinen, kato mä voin soittaa sulla, että se on valmiin. Joo. Hom. Hom. Vähän pianoa taas mukaan. Hom. Missä se pieni näppäin on? Tos. Okei. Hom. Hom. Tää on ihan loista kappale. Nyt vielä tanssitaan jotain. Joo, tää on vuoden hitti. Hom. Kyllä. Päästä vielä radioonkin. Tällöin mennä. Siis mitä? Eihän ne tuu ikinä voittamaan tuolla. Siis mikä ihme homma? Me saadaan niin parempi biisi tuohon. Siis ihan pohjanoteeraus. Vedettiin matalalta. Hyvänen aika. On Wildyn ja Masterin vuoro harjoitella heimobiisiään. Siis heimotanssi. Tai heimolaulutanssi. No, heimobiisi. Jos otetaan, niin kuin, tiedätkö sä, kun nämä entisaajat, niin kuin inkat ja nämä asteikit ja näin, niin ei tykkäisi uhrata kauheasti. Niin jos me tehtäisiin joku eläimen uhrausbiisi. Ei, tää on hyvä idea. Jos me hankitaan tuolta jostain pihalta joku kana, siis me piestään sitä, että me samalla lauletaan jotain kanalaulua. Tiedätkö, tää on muuten tosi hyvä idea, joo kyllä. Tiedätkö sä mitään kanalauluja? Jaa. Mähän olen tämmöinen dynkanojen emäntä, mutta sinänsä jos uhrata jonkun semmosen. Jos on vaan silleen dynkana lyönti. Toi on tosi hyvä, kyllä. Oi, sori, mä vähän treenasin sulla. Joo, no mä oon muistuttanut etäisesti kanaa, niin eiköhän me olla ihan fine. Tällä voitetaan. Nyt hakemaan kanaa. Mennään hakemaan. Hei Wildy, tuolla on kana. Tuolla. Niin onkin. Aina mä lyön sitä ensiksi. Mä menen, hei, mä lyön. Hei, oota. Mun parempi idea. Vehnää. Ei, tuleeko? Ei se tahdo tulla. Kot. Ehkä mä lyön sitä. Ei, et sä voi lyödä sitä, sua on iso kirves ja
Kato nyt, se seuraa mua. Tuu tänne. Hyvä, hieno mitä, kana. Mitäs tää onkin onkka? Mitäs tää ei ookaan kana? Kyllä se on kana. Selvä dynkana. Näköjään. Tule. Saanko mä nyt lyödä sitä? Ei, odota. Pitääkö odottaa lavalle? Pitää odottaa lavalle. Otetaan semmonen joku hieno rytmi, että niinku dyn. Joo, jotain tommosta. Ja sitten tosiaan, hyvästi kana. Okay. Voitais nyt kun tässä vielä reenata, niin ihan pari testihakkausta siihen kanaan. Ei. Sen pitää säilyä hyvässä kunnossa. Ei me voida sotkea tätä lavaa. Eikö edes ihan vähän se? Ei. Kato nyt noin kiltti kana, niin ei me voida sitä vielä. Se ei saa kato säikähtää, kun jos lyöt sitä nyt tässä vaiheessa, niin se lähtee karkuun ja ei halua esiintyä tässä meidän kanssa. Aivan, no kai me päätetään sen suloiset päivät vasta kohta. Joo, ei kerrota sille. Joukkueiden on esitettävä harjoittelemansa kappaleet. Mulla on ihan makaroonina jalat. Niin mullekin tätä on harjoiteltu, muista se. Okei, mä soitan, niin sä laulat. Muistat sä sanat? Mä en muista, mutta hyvä, jos sä muistat. Mä muistan. Okei. 1, 2, 3. Hom, hom, hom. Hyvä Jaski! Hom, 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 hom. Mä oon mietit, missä kohdassa meidän lopetus tässä biisissä. Hommati. Uhuhu, hyvä Jaski! Hyvä Röpö, yes! Me kyllä voitetaan teidät. Mua jännittääkö hirveästi se meidän niin kuin esiintyminen? Niin muakin, mutta eiköhän noitakin jännitä ihan yhtä paljon. Luultavasti kyllä. Kana, hei, Kana, tuu tänne. Mulla soi vehnää, tuu tänne. Noin, seuraa, hieno. Tossa sulle viimeinen ateria. No niin, Vildu, ootko sä valmis meidän bändin suureen debyyttiin? Siis todellakin. Mikä meidän bändin nimi on? Nyt tää on niin suuri yleisö, että me on pakko keksiä meidän bändille nimi. Mikä me oltas? The greatest band of all time. Siis toi on hyvä. Ei varmasti ole niinku mitään muuta bändiä, jolle toi nimi sopii, niin se on ehdottomasti meille sopiva nimi. No niin, naiset ja herrat, tänään teille esiintyy The greatest band of all time, The Indian Edition. Wow. Jaa, yes. Mä oon oottanut tätä koko ilman. No niin, Vildy, 3, 2, 1, dynn! Dyn. Yes, se on ohitse. Jep. Kiitos. Kiitos. Tämä oli upea esitys. Omasta aivan loistavaa. Jaskini voitetaan helposti. Helppo juttu. Saa nähdä, mitä isoveli on mieltä. Niin. Asukkaat, isoveli on arvioinut esittämänne kappaleet. Päivätehtävän voittivat Wildy ja Master. Yes! Ei oo mahtavaa! Me voitettiin Wildy jälleen. Isoveli oikeesti... joku vielä. Isoveli oikeesti kuuro. Isoveli, me kattois tuossa postilaatikkoa parin päivän päästä. Mä tiedän sun osoitteen, sieltä löydät ton kanan ruumiin. Oikeesti. Voi. Te vaan joudut sinne homehuoneeseen taas. Sori. Hei, nyt kaikissa ystävyyden merkeissä, niin myöntäkähän nyt. Siis oltiinhan me parempia. No ette kyllä ollut. Tykkäsitte kuitenkin meidän kanaesityksestä. Oli ihan hirveä. Eikö jäänyt soimaan päähän? Dyn. Ei. No olihan se teidänkin esitys aika kamala. Master on saapunut päiväkirjahuoneeseen antamaan oman äänensä pudotusäänestyksessä. Joo, tänään oli kyllä hauska päivä. Mä nautin tästä haasteesta, oli muutenkin ihan hauskaa, hyvä meininki. Että eikö tässä vaiheessa mä oon ihan tyytyväinen, vaikka mä en tippuisi tästä kisasta. Mä oon saanut tosi paljon hienoja kokemuksia, uusia ystäviä täältä ja kavereita. Mutta tänään mä kyllä... Tää on pakko, mutta jotain pitää äänestää, niin mä joudun äänestämään Röpöstä. Sen takia siis niinku, mä olisin halunnut olla kauhean kohtelias tolle siinä viikkotehtävän kohdalla siis. Mut siis sekin vaan niinku haukku meidän esitystä, niin mun mielestä se ei oo kovin niinku kiva juttu, se ei oo kovin nice tang. Ja mä halusin, että olisi kaikille tää kisa niinku tosi nice tang. Niin sen takia mä äänestän Röpöstä, koska tää kisa ei oo sen tang.
Mä äänestän tänään Wildyä ihan siitä syystä, että se dissas mun biisiä, tai minun ja mun tiimiläisen biisiä. Ja sit mä en oikeesti jaksa sitä aina kun mä oon vessassa. Ja sieltä kuuluu vähäkään jotain, niin mä kuulen heti hemmetin mua se hiinen tuolta niitten huoneesta. Mä en oikeesti mikä siinä naurattaa niin paljon. Ai ai ai. Jees. Wildy ulos, kiitos. Joo, mun on pakko tässä vaiheessa antaa mun ääneni Röpölle. Ihan sen takia, että meitä on enää 4 pelaajaa jäljellä. Mun on pakko äänestää toisen joukkueen pelaaja pois. Ja mä en halua äänestää Janskia. Se on niin kiva poika. Ei sitä, vaikka se viime yönä tunkikin mun viereen nukkumaan, mutta joo, sori Röpö, sun vuoro tippua tänään mun mielestäni. Metsi antaa tänään äänen Janskille ihan siitä syystä, että ensinnäkin meni toiseen huoneeseen nukkumaan, jätti mut sinne yksin, ei toiminut mun patjana. Ja se oli oikeasti kauheata se sen laulu, mutta mä nyt vähän sanoin sille, että joo, tosi kaunista, ettei se nyt ihan masentuisi. Niin mä veikkaan, että sen takia me hävittiin tämän päiväinen kilpailu, että mä annan yhden äänen Janskille. Janski ottaa aurinkoa talon pihamaalla. Moro Janski! Moi Röpö! Mitä sä täällä yksin istut? Mä kävin hakemaan makkaraa. Otan ite aurinkoa tässä ja syön mun jäätelöni. Nice. Mitä sä luulet? Ootko mä uudet aurinkolasit ja hattu? Niin on, säkin oot hankkinut. Joo. Kivasti toi aurinko häikäsee, niin tää hattu vähän suojaa. No vähän joo. Mitä sä luulet noista illan äänestyksistä, että mitä tapahtuu? En mä tiedä. Kyllä mä luulen, että Master tai Wildy putoo. Mä oon ihan samaa mieltä. Jompikumpi niistä. Wildy ja Master rentoutuvat rankan päivän jälkeen saunassa. Oli muuten Wildy mukava päivä tänään, kun meillä oli niinku groovia meidän bändissä. Siis niin, ehdottomasti. Ja muuten hei, niistä toisista puheen ollen, mä jätin Janskille pienen yllätyksen. Ai jaa, minkälaisen? No näet sitten. Hei, Röpönen moro. Tuu saunomaan vaan. Joo, tuun. Ihan mielellään. Mulla on hei, sulla on makkara. Joo, heitä porisematta, jos käy. Juu, joo, millaan ihmeessä siinä? Joo, se tekee tekeisin 5 euroa lainata mun kiuasta. No, mä otan silti sinne. Joo. Tuu tähän meidän väliin vaan siitä. Ei, mä jään tähän alalauteille. Joo, ai, sä et kestä lämpöä. Nössä. Okay. Mä oon niin viileä jäpä, että mä jään tähän alemmalle lauteille. Niinpä tietysti. Hei, Röpönen, mun on nyt pakko kysyä siis. Me ollaan oltu vähän niinku etäisiä tän koko jutun ajan, niin nyt mä haluan kysyä siis. Mitä kuuluu? Mä kuuluu kuule oikein hyvää, kun mä sain puhtaat vaatteet mun matkalaukosta, kun ne vanhat oli jo. Joo, haisi, siis niin, teatalle. Joo, ne kyllä haisi vähän teatalle. Nyt tää on niinku ihan pesun raikkaat. Anna me nuuhkin niitä vähän. No nuuhkin. Pitäisköhän mun poistua tästä, jättää teidät tänne rauhaan? No me voidaan tulla tästä ihan mukana, me saatiin pakolliset haistelut tehty. Joo. Jos mä saan, en mä saa sitä. Jätetään se sinne paistumaan. Isoveli saa sen makkaran. Asukkaat ovat saapuneet television ääreen kuulemaan äänestystulokset. Asukkaat, häätöäänestyksen tulokset ovat nyt selvillä. Tällä kertaa talosta häädetään. Röpönen. Voi ei Röpö. No, voi. Se oli sun vuoro nyt tällä kertaa. Ainoa tiimiläinen lähti. No, mut Janski, sä kyllä pärjät ilman mua. Mä uskon, että sä hoidat tämän homman kotiin. En hoida. Ilman sua. Sä viet meidän tiimin voittoon. Ainakin sun on toi makkara eväänä nyt sitten. No. Röpönen, mä tiedän, että sä oot vahva jätkä. Sä kestät tän. Sä kestät tän kuin mies! Kyllä, mä kestän. Tää makkara on mun tukena. Lähet sen tää asiallisemmin kuin toi Deata. Olisiko ryhmähali? Otetaan ryhmähali. Palata. Ai että. Tulee ikävä sua. Tekee höpöä. No niin. Nähdään. Moi moi. Ai. Hei hei. Hei, pap. Ja sitten meitä on enää 3. Ja näin, meillä on taas uusi pudonnut. Röpönen. Moi. Mietteitä, fiiliksiä, kun tipuit talosta. No, ei mulla oikeastaan mitään erikoista, että joskushan sieltä aika lähtee, mutta en ainakaan ensimmäisen lähtenyt. Oliko sulla tavoitteena selvitä kuinka pitkälle vai oliko se vaan se, että kunhan ensimmäisestä äänestyksestä selvitään? Tavoitteena oli totta kai voittaa ja päästä sinne subchattiin juontamaan, mutta tällä kertaa ei päästy sinne asti. Ehkä sulle aukeaa ovet joskus viihdemaailmaan jotain muuta kautta.
Niin, ehkä. Luulet sä, että susta olisi siihen? Kyllä mä luulen. Se olisi aivan mahtava kokemus. Kyllä. Se olisi niin elämän täyttymys. Subchattia juontaa yöllä kello 02:00. No niin, vink vink kaikille, jotka sitä subchattia hostailee jossain päin maailmaa. Kenet sä luulet tippuvan seuraavaksi talosta? Mä luulen, että Janski voisi pudota, tai sitten Master. Mä en ole ihan varma, jompikumpi niistä. Miksi näin? Mä luulen, että Janskihan sen takia, koska se koko ajan siellä yrittää säätää vastapuolen joukkueen kanssa jotain, ja sitten ne suuttuvat sille lopussa ja häätävät sen pois, ja Masterista mulla ei ole niinkään mitään varmuutta, että miksi hän putoisi, mutta veikkaan, että putoaa. No kuka tämän voittaa? Onko se sitten Wildy? Se voisi olla Wildy, mutta jos Master ei putoa vielä, niin sitten se on Master. Se on Wildy tai Master voittaa ja Janski seuraavaksi ulos. No right, jos tästä. Miten sä mennät jatkaa elämääsi nyt tämän Splay Brotherin jälkeen? Mä ajattelin liittyä tuohon kerhoon tämän Musingon kanssa, että on semmoinen salainen asekerho. Kuulostaa varsin hämmentävältä. Ei mitään, onnea matkaan. Toivottavasti saavutat joskus paikan subi-chatissa ja ovihan muuten tuolla sitten tuolla takana, että Deata ei viimeksi löytänyt ulos, mutta sä vaikutat sen verran järkevältä kaverilta, että tonne noin vaan. Kiitos ja kaikkea hyvää. Yes, kiitos. Mä löydän vaikka tuosta seinän kautta itteni ulos. No niin, ja näin. Tuhoutuu tämä paikka pikkiljaa. Se oli tämän viikon Splay Brother. Saa nähdä, onko meidän tästä rakennelmasta mitään jäljellä enää, kun tämä kausi saadaan joskus päätökseen. Kiitos, että katsoitte. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi! Janski löytää Masterin järjestämän yllätyksen makuuhuoneestaan. Täällä on verta. Ja mä pärjään yksin täällä, varsinkin kun tuon tollanen verinen läävä nykyään. Voiskohan se Rope tulla takaisin? Siis täälläkö mun pitää nukkua? Mikä toi pääkin on? Kuka tän on tehnyt?